meikäläiset tunsivat olevansa oikealla asialla. Tähän maahan oli hyökätty, ja sellaisen seikan varalta on suomalaisilla ammoiset keinot. Taistella, vaikka joka kynsi kylmenisi. Ällistelköön vaan muu maailma, että täällä on unohdettu laskutaito. Suomalainen mies ei mietiskele, vaan toimii nähdessään tulen talon nurkan alla. Itse helvettikään ei voi olla sen ikävämpi ja tukalampi paikka kuin ahdas potero silloin, kun kylää pommitetaan. Kun sodan hampaat näyttävät jyrsivän sen olemattomiin, pirstovan rakennukset ja talot ja pöllyttävän ruokamullan taivaan tuuliin.